Terveiset tasoitetalon vinkkimieheltä. Tässä videossa näytämme, miten listattoman ikkuna- tai oviaukon suojaus kannattaa tehdä. Ikkunan smyygi levytetään kipsilevyllä ja se kannattaakin leikata soiroiksi jo valmiiksi vaikkapa käsisirkkelillä. Muista kiinnittää sirkkelin imuri pölyämisen ehkäisemiseksi. Mittaa seuraavaksi suojattavan ikkuna-aukon koko ja leikkaa suojamuovista noin 10 cm isompi suojamuovi. Kiinnitä suojamuovi nitojalla aukon yläreunasta. Leikkaa muovi nurkista auki siten, että voit taitella sen päällekkäin nurkkien kohdalla. Tämän jälkeen leikkaa valmiista soirosta sopivan kokoinen pala ja kiinnitä se ikkuna-aukon yläreunaan. Tämän jälkeen suojamuovi kiinnitetään aukon alareunasta. Työvaiheessa toistetaan samat vaiheet kuin aukon yläreunassa. Huomaathan vielä, että sirkkelöitäessä kipsilevyn paperi repeilee. Nämä revenneet kohdat kannattaa asentaa sisänurkkaan päin, jotta ne ei vaikeuta tasoitustyötä myöhemmässä vaiheessa. Kun kaikki levyt on asennettu, leikataan ylituleva muovi kipsilevyn sauman kohdalta pois. Varmista vielä lopuksi, että levytetyn smyygin reuna on hieman seinän pintaa syvemmällä. Näin tasoitustyö onnistuu parhaiten. Näin on ikkuna suojattu ja tämä suoja voi olla paikalla, kunnes kaikki tasoitustyöt ja maalaustyöt on kohteessa tehty.